nukkumaan itseäkseen itsensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden pilkkaa sinullekin. Päivästä päivään levoton tukkimo tekee itsestä marttyyri. Ja nuo tytöt ei varmaan nuku yksin. Ja elämä on helppoa silloin kun on joku, josta pitääkin. Ei tarvitse mennä nukkumaan itseäkseen itsensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden pilkkaa sinullekin. Päivästä päivään levoton tukkimo tekee itsestä marttyyri. Ja elämä on helppoa silloin kun on joku, josta pitääkin. Ei tarvitse mennä nukkumaan itseäkseen itsensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden pilkkaa sinullekin. Päivästä päivään levoton tukkimo tekee itsestä marttyyri. Kilo 502 grammaa. Voittaja on Riikka Grönstrand. 252 grammaisen vonkaleen. Ja hän, kuka tämän sai ylös sieltä, ja siellä tuntuu olevan tietoa, saa HP:n kannettavan tietokoneen Oona Niemi! Yes! Action videokamera tulee kakkoselle. Kalan paino oli 238 grammaa ja Oonalla oli siis 252 grammaa. Ja tämän Action videokameran tulee hakemaan Jasmiina Post. Tämän Yamahan lisäkaiutin setin tulee hakemaan tyttö tietenkin. Oosa-Sofia Pirttikoski. Eli juniorisarjan neloseksi 220 gramman kalalla Juho Hammari. 7-tuumaisen Wi-Fi-tabletin, joka on siis ATK-laite. Ja sen saa tulla hakemaan Kira Niemi. 2 kiloa 832 grammaa. Sen vonkaleen sai Kari Heikkilä. Kala täytyy painaa tänään 2 kiloa 516 grammaa, jotta saa tämän taulutelevisio itselleen, ja sen tulee hakemaan lavalta herran nimeltä Vesa Keinänen. Kala painoi 2 kiloa 164 grammaa. Siiman kuivassa päässä oli henkilö nimeltään Pekka Räisänen. Jos sai kalan, joka painoi 2 kiloa 154 grammaa, hän sai myös tämän television. Hän on nimeltään Raimo Pirttikoski. Seuraavaksi yleisösarjan 5. TCL LED TV 40-tuumainen. Ja tiedättekö mitä? Kala painoi kilo 502 grammaa. Oletteko kuulleet tämän maagisen luvun tänään jo aikaisemmin? Kyllä olette, sillä hän on naisten sarjankin voittaja, Riikka Grönstrand. Katsotaanko tässä hengästyy, kun hyppinen samaan aikaan ja yrittää laulaa. Tuolla portsarikin jo naurattaa, että mä meidän homma täällä. Tonight we're gonna make it happen. Tonight we'll put all of
tytöt, onko tullut kalaa? Ei oo. Harmi. Mikä on tyttöjen nimet? Mitäs luulette, onko teillä tänään sijaa tuolla palkintosijoille? Eikö? Vähän tsemppiä. Kyllä te vielä saatte kalaa, No niin Juho. Eilen oltiin palkintosijoilla. Mitäs luulet, ollaanko tänään uudestaan tuolla? Ootko saanut tänään vielä kalaa? Kui iso? Muistatko mikä kala se oli? Kalan paino 6 kiloa 705 grammaa. Tämän kalan sai naisten sarjan voittaja Pia Lehtonen. Kala painoi 228 grammaa ja sen sai Darja Eriksson. Sarjassa 174 grammaa paino kala ja sen saa Arttu Mustonen. Hyvä Arttu. Kolmanneksi junioritesarjassa 142 grammasella kalalla tuli Venla Autio. 108 grammaa painoi kala ja 7-tuumainen Wifin tabletti. Ja edelleenkään sitä ei saa niellä ilman vettä. Se on 7-tuumainen tabletti. Sen saa tulla hakemaan Ossi Autio. Ei mitään. Juniorisarjan vitonen, 104 grammaa. Tänään oli kalan paino ja palkintona on samanlainen 7-tuumainen Wifi-tabletti. Sen saa tulla hakemaan Vinni Werner. Tornion Suurpilkkien 2016 sunnuntaipäivän yleisen kilpailun voittaja saa palkinnoksi Kymkon Mönkiän MXV 450i eli nelivetosen, joka on tuossa eessä harmaa, tuommoinen kaunis väri. Se on helppo siinä mielessä, että harmaassa ei näy likaa, kun painaa menemään. Tässä kohtaa mä toivoisin, että te käännätte katseet nyt lavan tuonne reunaan. Koska päivän voittaja on Pia Lehtonen! 6 kiloa 705 grammaa yleisessä sarjassa kalalla, joka painoi 4 kiloa 358 grammaa. Viljo Lohilahti! Elikkä siis kolmanneksi jälkeen LED TV 49-tuumainen TV, sen saa tulla hakemaan Heikki Mikkola! Neljänneksi tuli paino kalalla 508 grammaa. Hän saa palkinnoksi 40 tuuman taulutelevision, TCL taulutelevision, herra nimeltään Kimmo Kontio. 5. palkinto tänään Suurpilkkien yleisessä sarjassa. Kalapaino 492 grammaa, saattaa painaa vieläkin saman verran. Palkintona on Stiilin moottorisaha. Ja se on tämä, niin kuin eilenkin jaettiin, niin tämä on ympäristöystävällinen ja saha. Siinä on tuommoiset pehmusteet, ettei puulle käy kipeää, kun sitä sahaa. Sen saa tulla hakemaan tuleva metsuri Sirpa Kortelainen.